vai nahkaluu vai ankaluu vai? Luu pitää olla pienellä. Nytpä se luu tuli tuossa. Niin, pienellä. Epäilyttääkö sinua joku? Otahan luutusta, niin siitä se helpottaa. Niin, kun toinen on hyvillä. Aina kun me ruvetaan tälle ruokaperäisille niin sanotusti sohvalle. Niin on vain. Niin se tulee hakemaan ainakin luusa, mutta nyt sitä salus lähtee pois. Joo. Ulkona on hyvää päivä, se siellä tykkää natustella. Niin se on. Mutta silloin ne omat tapansa, se tuohon tulee hakemaan sen luun. Tuota, saatiin tämmönen kaunis kortti tänään, just editoimaan noita videoita. Niin, ihana kortti, tosi nätti. Tuo minä voin nähdä tuosta niin kuin oikeastaan tämän meidän. No minusta tämä on niin kuin meidän talo ennen, niin kuin. Kun samanvärinen on kuin tämä ennen oli. Voisi kuvitella ihan, että tuossa olisi niin kuin tommonen ollut tämä. Voi että miten ihana. Ja tähän liittyykin tämä kortti meidän talloon loppujen lopuksi. Kyllä, se liittyy. Ja tässä lukee, että saa näyttää. Ja tämä on minä luen tämän kortin nyt tähän näin. Eli en nyt laita mistä päin tämä on Suomeen, mutta pane, että oli kiva tavata tanssilavalla. Mulle tuli vähän tunteet pintaan, kävimme Kuusamossa asti. Olemme nyt kotona. Täällä on paljon vadelmia poimia. Oikein hyvää jatkoa. Ehkä tavataankin vielä. Tee Maire ja Heimo. Ja tämä on tämä kortti, niin tämähän on meidän talon entisen omistajan. Eli mikä on täällä ihan lapsuutensa asunut ja heidän vanhemmat on tehnyt tämän talon. Joo. On hyökännyt joskus aikaisemminkin tässä ja oikein mukavia ihmisiä ovat. Tervetuloa, on todellakin. Jos liikutte täällä päin, niin ei kun vaan. Niin, ei kun vaan käymä. Siis niin kuin, tosi mukavia ihmisiä ovat ja täällä on eläneet onnellista elämää. Ja niin sitä eletään myökkiä, ainakin yritetään. No niin. Mutta on siis tämä paikka, on ihan huippupaikka kyllä, että se pitää sanoa. Kyllä, me on viihdytty täällä, että ei siinä mitään. Ollaan viihdytty ja niin kuin tuossa videolla nyt sitten mitä aion editoida tässä, niin tähän sammaan. Niin näette vähän tätä paikallista luontoa. Ja oikeastaan tämä voisikin tämän laittaa tähän alkuun, tämän korttijutun. Mutta kiitoksia kortista. Oli kyllä hienoa, tosi nätti kortti ja ihan niin kuin tuli mieleen tämä paikka. Kyllä, niin. Tämä on jotenkin niin ja varmasti on ollut ajatuksissakin tämä paikka, kun tätä korttia on valittu. Ihana. Kiitokset minunkin puolesta ja mukava oli, kun kävitte pyörähtämässä. Joo, ja mukavaa loppukessaa teille ja mukavaa loppukessaa tietysti kaikille. Ja siirrytään sitten videon pariin, mitä sitä tehtiin tällä videolla. No niin, näinpä eteenpäin. Moi lavalta. Katsotaanpas mikä nyt on homman nimi tänään. Homman nimihän on vesille lasku. Veneen vesille lasku. No niin. Näyttääkö siltä, että saadaan lopultakin? Vene. Lopultakin vene. Niin. Se on mukava. Milläs mä sen nyt sitä? Ai jaa. Silleen. Tuunko me kaveris? Kuulitko? Mitä avaa? Katohan, tässä on tulossa kanssa kaveruspuut. Huomaatko?
Saa nähdä, millaisia niistä tulee. Noin, vene jo saatiin tuonne. Tuon Artsi laittaa. Siihenkö sen jätämme? No niinpä on. Niinpä on. Joo. Hyvä se. Siinäpä on isäimme vene. Minun isän tekemä ja Artsin isän välillä omistama. No niin, päästihän me lopulta. Tuolta se lava näyttää järveltä. Liekköhän kareja täällä? Mitä ne löytyy? No ei ole liimitkään mukana. Mä oon tällä vauhdilla kyllä niin pahankarikkoa. Ei sitä tii, ei sitä tii. Sähkömoottorilla. Tällä järvellä ei saa ajaa polttomoottorilla. Joo vain. Tulla se yksi pikkuinen uimaranta tänne vastapuolelle. En tiedä. Minusta se tulee tuonne, tuleeko se tuonemmas? Ei se sinne kyllä lavaa näy. Otahan nyt. Nyt väärinpäin. Se ei välttämättä tieltä päin paljon näy, kun se on aika lailla puusta. Niin, minä luulen, että se voisi olla, kun lavahan ei näy siihen uimarannalle. Se voisi olla tuon niemekkeen ei, takana. Ei tiedä, kun se lava ei ole näkynyt ennen kuin se on ollut päin. Ei se, kyllä se olisi näkynyt vähän ainakin. Ihan se on selvä, että se ei näy. En minä usko, että se ainakaan tuossa on. Se voisi olla katsottu niemen takana. Tuonempana. En usko, että se on tuo. Pitääkö minun mennä tähystämään? Jos siellä on kiviä. Ei jaksaisi millään tuolta päin kävellä noita ympäri. Jos ei jaksa uija tuonne. Ei se tuo oo. Ei tossa ole minkäänlaista sitä, minun mielestä. Minä luulen sen ton niemen takana. Käyvän katsomassa. Aiku hienoa, kun on tuo auringonlasku. Minä uskaltaisin nyt mennä tuonne tähystämään, mutta minä en tiedä uskallanko mennä tuossa seisomaan. Täällä koivilla. Oi. Kun on niin vaikea näin matalalle istua. Tässähän sitä pentuna tähystettiin. Oltiin ehkä pikkusen matalampia. Tää ui nyt aika syvällä, kun minä olen tässä. Aja ihan hissukseen. Tässä on kuitenkin aikamoinen vauhti tossakin. Tuolla on ainakin pitkään matalaa, kun on tuommoista. Tuossa niemekkässä. Tuollahan se on se ranta. Ihanhan ton näkee jo. Mä olin siis siellä uimassa käydä. Ei, minä sillä. No ei varmasti käydä uimassa. Tuolla se on se ranta. Ihan vaan mielenkiintoista. Niin, tuo aukko tuossa kun näkyy tuossa. Niin.
Se on. Ai että kun joku on nyt minun persiala. Tuo se on se ranta. Siinä se on se meidän ranta. Se on noin kaukana. Tuossa me on käyty aina uimassa. Mut ei tänä vuonna oo keritty. Siinä on joku vanha soraottopaikka. Hiekkarantahan siinä on. Kato, onko tuossa miten matalaa? Näet sen jo. Tyyntyhän tuo mukavasti pilvi. Niin, tyynty. Siinä on hiekkaranta. Meinaat, että se on ihan ranta tämmönen, ei me siellä käyvä. Ei me nyt siellä käyvä. Siinä on kuitenkin sille suhteellisen mukava lähte. Ei vaan lavalle ole sattunut tuommoista rantaa, tietenkään. Se olisi jo liikaa vaihtu. On kyllä hienon näköinen tuo auringonlasku. Ala hyppäs sinne. No hiastahan nyt vähän. Tuossa on hyvä mökin paikka. No, meinaat se mennä siihen rantaan? Ei, kun pyörähän tästä voi lähellä. Siinä on kiva paikka. Pieni hiekkaranta. En muista, onko tässä kiviä lähellä. No mutta onpahan nyt sitten veneen laskettu vesille. Joo, eipä olekaan tällä Suurjärven puolella. Suuremman palojärven puolella niin. Käytyy ennemmin. Ei tällä veneellä ole kyllä Suurjärvelläkään käyty. Suurjärvihän se oli. Niin, siellä oli se toinen. Naurislamman. Arsivene oli. Sitä ei ole enää meillä. Ei, mutta on se kyllä olemassa vielä. Ai on. Ai niin se meni tuohon lähelle. Sillähän sitä käytti. Monella sitä venettä on tullut oltua elämän aikana. Kyllä hyvin. Mutta tää on pentuaikojen vene. Mikähän voisi olla ollut, kun isä on tehnyt tämän, kun silloin se oli ennen kuin rakennettiin se kesämökki. Se on joku 70-luvun alussa ehkä tai 60-luvun lopussa. Se oli sitä aikaa. Se oli sitä aikaa, kun äiti, kun isä lampu osti ja äiti sen särki. Lainen lipla. Niin, tämmönen sähkömoottori on kiva, kun se on hiljainen. Myökin sähköhän harrastetta. Niin, tämän ekologisempi ei oikeastaan voisi olla, kun Niin, akku on niin vanha. Niin, akku on vanha ja sitten toinen juttu, tää aurinkoenergia lalala. Ai niin, tää akku. Niin! Niin, se on tuosta myllyltä, kun niin, siinä on päivät aurinko paistaa, niin akku lataa. Niin, niinhän se on. Joo, tää on aika hyvä. Pitäisikö sinua vähän hiljentää? Lähet sitten ranta. Vielä on matka. Mikä ihana aurinko. Auringonlasku.
Ai hieno sillä, kun se potkuri heinissä. Vau, wow, mikä ihana. Auringon palvontaa. Jaha. Kome kohta mennään. Sinne se aurinko jäi. Hei hei aurinko. Laskeva auringon paikka. Ei ollut tämä. Tää on jo hämärän paikka muuttunut. Winnon vänkäs. Joo, tämmönen reissu.